No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin taas jatkaa tätä puhekirjoittamista tässä ja eiköhän jatketa. Nyt on vähän hankaluuksia ollut mulla tässä kirjoittamisessa silleen, että mä mietin tässä kaikenlaisia asioita just siitä, että miten tosta voisi ehkä tehdä visuaalisemman kokemuksen tosta, mutta mä nyt viime aikoina ehkä lukenut tai kuunnellut niin visuaalisia kirjoja, että se voi olla yksi syy, miksi tää nyt on vähän tämmöistä pykivää, mutta jatketaan. Mä huomaan se, että mun mieli yrittää nyt pistää aika paljon vastaan tälle ajatukselle ja ylipäätänsä, että mä nyt kirjoittaisin, että Quarters. In the sci-fi story, there are also beings called Gualters. No nyt tässä on jo jotain. I'm a tämpä sille. Ja otetaan tää pätkä tästä. Sitten kirjoitetaan tähän uudestaan. It had been raining for weeks now. I am. I have his Hurry. Me pitäis kirjoittaa näin paljon, rupee sattuu sormiin, saatana. And hurry to the public private transportation. I walked with the first step. Mitä? Kirjoittiks mä sen mukaan noin? Ah, se on kuullut sen väärin. Fast.
sii. Niin kuin huomaatte, niin tota... Tässä me käytetään mennyttä aikamuotoa. Person. Tänään tää ei toimi taas ollenkaan. Niin tässä me käytetään mennyttä aikamuotoa, koska se tavallaan tapahtui menneisyydessä, vaikka me ollaan tässä hetkessä, niin se tapahtui niin kuin tavallaan menneisyydessä, koska toi ei nähnyt sitä silleen suoranaisesti. Että se voisi kirjoittaa kas tolleen. Okei, mitä GUI-alterit sitten on? Work for the designators. Okei, eli meillä on kaksi tämmöistä niinku hahmo-tyyppiä. Meillä on designatorit. Sitten esitetään kysymys. What are the designators? Ja mitä me saadaan selville, missä me kerrotaan. On the portable. Walk. Consist. Choose. The card reader. The door.
Eli me kirjoitettiin toi nyt. Toi on mun mielestä aika hyvä toi sektio tosta. The designator had sent me blueprints of the Mind wave generator. Sanitizer. No ei. Reader. This was a new modification for the that would make the make our job easier, work easier. The mind wave reader wasn't exactly like direct mind reading, but you could spot highly different mind waves out of huge groups of individuals.
The designator said that the mind reader, mind wave reader, was also now being integrated to the surveillance systems of the City. Tämä on aika hyvä. Mä mietin sitä, että onko toi algoritmi, minkä periaatteessa perusteella se valitsee ton sanan, niin valitsiko se ton safety-sanan sen takia, koska tässä oli tää surveillance-sana? Sä ajattelin silleen, että se varmaan voisi ehkä niin, että onko se kanssa silleen, että se ei kato pelkästään sitä, mitä sä sanot sillä hetkellä, vaan se katsoo myös sitä, mitä sä oot sanonut niin kuin menneisyydessä. Se sen perusteella yrittää päätellä se, että mikä se sana on, mitä sä sanot. En mä tiedä. Mä nyt oon yrittänyt harjoitella näiden sanojen lausumista, ja mun mielestä mä oon lausunut nuo useammat sanat kyllä niin selkeästi, että... Että se on, mut me ei sitä aina tiedä, mut joo, niin pitäisikö meidän nyt sit kirjoittaa tää juttu sitten niinku tämänhetkisessä aikamuodossa tai siis niinku nykyisessä aikamuodossa. Okei, sitten tehdään tämmönen pieni pohdinta tää. When human beings have built something that they deem of something valuable and worth protecting, they will build ways to protect that
thing, whatever it is. Designators are the bodiless minds that give guide and observe in their work from the to keep the Alter City working as it should. The designators are former ja sit tos mä yritän nyt tähän tarinaan mitä mä tällä hetkellä kirjoitan, mä yritän niinku upottaa tähän kaikki ne oivallukset mitä mä oon saanut Alastair Reynoldsin kirjoittamisesta. Ja yksi on se sama yhdistävä tekijä ehkä Dan Simmonsiin, mutta se on vienyt tämän vielä pidemmälle, että se, että sä voit keksiä vaan jonkun nimen ja sä voit kertoa siitä vähän jotain ja se lukija, jos sillä on vähäkään mielikuvitusta, niin se luo siihen ympärille jonkun semmoisen. Musta tuntuu, että Alastair Reynolds on semmoinen, joka luottaa siihen lukijaan ihan hirveästi, lukijan mielikuvitukseen. Sitten se ohjaa sitä silleen, että se antaa mahdollisimman vähän tietoa sulle, jonka avulla sä sit voit luoda mahdollisimman tavallaan semmoisen, että se luottaa sun mielikuvitukseen. Ja silloin just se tapa se tehdä se, että se keksii vaan jotain tavallaan, jotain semmosia outoja niinku tavallaan nimiä asioille, ja sit se kertoo niistä vähän, ja sit se niinku niiden elementtien kautta, niin siitä muodostuu semmonen kokonainen niinku tavallaan kuva semmosesta maailmasta, ehkä. Mut vaikka se ei toimisi täydellisesti, niin se on silti niinku
Mä uskon, että jos te itse yritätte kirjoittaa jotain, niin tämä kirjailija on ehdottomasti semmoinen, johon kannattaa tutustua. Siis lähinnä, jos te yritätte kirjoittaa niin kuin skifiä, voi siitä saada jotain, jos kirjoittaa muitakin genrejä. Mutta mä oon, niin kuin todennut sen, että mun alunperäinen tarkoitus oli se, että mä haluaisin kirjoittaa skifiä. Ja mä kirjoitin kaikenlaisia muitakin tarinoita, mutta mä totesin, että mä en ollut ikinä oikein tavallaan, mulla ei ikinä ollut niin välttämättä, se ei ollut ikinä niin kuin se mun juttu kirjoittaa muita tarinoita, että mä niin kuin ihan siitä alkuvaiheesta mulla oli semmoinen fiilis, että mä haluan kirjoittaa niin kuin tieteiskirjallisuutta, kun siitä mä tykkäsin aika paljon jossain vaiheessa, mutta sitten jossain vaiheessa mä en lukenut sitä niin paljon, mutta nyt mä oon mennyt siihen tavallaan uudestaan niin kuin ineen ja nyt on tullut oikeasti aika hyviä skifiteoksia, että monet noin sarjat, jotka alkoi silloin joskus, kun mä tätä projektia aloittelin, niin ne kirjailijat on kirjoittanut niitä useita kirjoja lisää ja muuta, mutta joo, the designators are former co-authors. That have died and their minds have been put to use. Have been put to use in supervising the work. Eli onks nää nyt sit niinku tavallaan jotain lainvalvojaa tyyppejä nää Gualterit sitten? Okei. Sit. What is the Alter City? Eli tälleen voikas tehdä niinku tätä skif-kirjoittamista, että niinku teette tämmösen, missä te kysytte aina kysymyksiä, että mikä tää juttu on. Ja sitten te yritätte keksiä sille semmosen vastauksen. Että no, designatorit on tämmösiä. Ja tän idean mä keksin tuolta aikaisemmasta, kun mä kirjoitin just tästä. Se oli se episodi, se mieli ilman kehoa. Joo, tosiaan, kello on nyt 8 tässä. Mä toivoisin, että toi mun safka, minkä mä tein tossa aikaisemmin, missä oli saksapähkinää, mantelia, kasvipähkinää, kojimarjoi ja kookoshiutaleet. Ja sit mä laitoin blenderiin ja sit mä laitoin sen lopputuotteen semmosen jutun, niin mä laitoin se sit aika pakastimeen. No toivottavasti, jos olisi tän tunnin jälkeen, niin se olisi niinku semmoista hyvää niinku semmoista jäistä, niin olisi sit syy. Joo, mä luultavasti teen jonkun verran semmosia ruokavideoita tän 2 viikon aikana, ja luultavasti kans muita videoita, mut ne saa nyt odottaa vielä muutaman päivän ehkä, jos mä nyt kehitän tätä.
The Alter City. Is a city. That. Where? Non. Bodiless minds that have died. Lived there. Embodied existence and have died. Are guiding the embodied beings that live in the Alter City in their life. In Alter City, you can get en tiedä, voisiko joku ihminen, joka osaa englantia, ja sitten jos joka haluaisi oppia suomea, niin voisiko se saada jotain näistä mun videoista. En tiedä. Mä uskon, että melkein kaikki, no okei, ei kaikki suomalaiset osaa puhua tai ymmärrä englantia, varsinkaan vanhemmat ja aika monet nuoretkin ymmärtää sitä oikeasti. No keskimäärin aika huonosti, kun ne ei lue ja ne ei niinku, en tiedä onko pojilla tai miehillä keskimäärin parempi englannin kielen ymmärrystaito kuin naisilla. En osaa sanoa, se on varmaan aika yksilökohtaista, mitä nyt on sitten elänytkään, että onko kattonut elämässään paljon animea ja lukenut paljon kirjoja, pelannut paljon pelejä keskustelu internetissä joidenkin englanninkielisten tyyppien kanssa ja no nyt on viimeinen juttu kirjoittanut englanniksi ja onko opiskellut englannin kieltä enemmän ja tämmöstä. In Alter City you can get life guidance from the disembodied minds, which are much more, that are much wiser, that are much wiser. Mä arvasin, että se sanoo tolleen. Than.
The Embodied. Beings. Et miettikää, miten tavallaan typerää niin kuin maailma meillä on tässä, koska kaikki mitä ihmiset on tavallaan tehnyt, niin se menee niin kuin tavallaan niiden niin kuin siinä rajoissa, että mitä niiden kehojen sisällä tai mitä ne kehot nyt pystyy tavallaan tekemään, mutta sitten, että voisiko olla jotenkin muuten. Voitaisiin kirjoittaa tänne tuota tämmönen toinen. I saw a heard about life counseling that was given by disembodied mind. Disembodied mind. I had some serious problems in my life in the Alter City. I had never really felt that I belonged in this city. I had felt I had felt isolated in this city for my whole life. I was grown in the Queepland. Tuosta tulee mieleen vähän niinku eggplant, ja sit siitä tulee mieleen vähän niinku, kun nää täällä ei niinku ihmiset ei niitä nää olennot, niin näitä ei vaan niinku tavallaan, nää ei vaan synny niinku tavallisesti niinku täällä, vaan ne niinku kasvatetaan. Niin gooplant kuulostaa niinku aika hyvältä. What is the gooplant? Eli tosiaan, mulla on nyt tästä kolme eri kerrosta tähän niin kuin periaatteessa tähän tarinan kertomiseen, mitä mä haluan antaa teille nyt skifien kirjoittamisessa, että me voidaan kirjoittaa sille,
että meillä on, me keksitään asioita tälle, me kirjoitetaan vähän tälleen vapaaluotoisemmin, me luultavasti voidaan kirjoittaa silloin menneessä aikamuodossa, sen ei tarvitse olla kronologisesti oikeassa järjestyksessä, ja sitten me saadaan sieltä jotain, ja sitten sen jälkeen me esitetään, me laitetaan tähän semmoinen kysymys, että mitä on Gualterit? Sitten me kirjoitetaan tähän niin kuin tavallaan semmoinen vastaus. Tämä on vähän niin kuin tietokirja. Tämä on vähän niin kuin se meidän first drafti. Ja sitten me tänne loppuun, niin sitten me kirjoitetaan niin kuin periaatteessa tämmöinen yksi paragraafi kerrallaan, niin me kirjoitetaan se oikea tarina siinä järjestyksessä, kuin mikä se on. Ja meidän tarkoitus olisi se, että me ei tarvitse ladella tätä kaikkea paskaa sille lukijalle, vaan me voidaan vaan näyttää ne asiat tälleen, näin. Ja sit se lukija ymmärtää, mitä me meinaa, tai mitä me meinataan. Silleen. Tää on se lopputuote. Mutta tää on se, miten me päästään sinne. Ymmärrätte. Kirjoittamisessa kannattaa aina miettiä sitä kysymystä, että pitää miettiä, miten sä pääset siihen lopputulokseen. Et se voi olla melkein miten tahansa. Et sä voit käyttää mitä tahansa keinoja, jolla sä pääset siihen lopputulokseen, mutta niiden keinojen ei tarvii näkyä siinä lopputuotteessa. Mutta luultavasti toiset ihmiset, jotka kirjoittaa, niin on aika kiinnostuneita siitä, että miten sä siihen lopputulokseen päädyit. Niitä kiinnostaa sun metodit. Mutta sitten taas ehkä ihmisiä, jotka on niin kiinnostuneet kirjoittamisesta itse, niin niitä ei välttämättä kiinnosta niin paljon sun metodit, vaan niitä kiinnostaa se lopputuote. Kumpi ihmisiä on enemmän? No tietysti niitä ihmisiä, jotka vaan lukee, on enemmän kuin niitä ihmisiä, jotka niinku lukee ja kirjoittaa. En mä tiedä, että... Mä lukisin silti, vaikka mä en kirjoittaisi. Mut se syy, että miksi mä oon niin aktiivi, tai miksi mä tykkään niin paljon tästä kirjallisuudesta, niin on se, että sä voit itse tehdä tätä. Tää on vähän niinku semmonen, että en tiedä, että kuinka monet urheilijat seuraa hirveän aktiivisesti sitä lajia, missä ne on niinku osanottajina. Tai kuinka monet että esimerkiksi jos mä luen jotain Skifit-kirjaa, niin mä en lue sitä silleen viihteenä, vaan mä luen sitä semmoisena niinku oppaan siihen, että miten Skifi kirjoitetaan. Se on niinku semmonen... Että mä niinku koen sen skifikirjailijan, jos se on niinku hyvä, niin mä koen sen semmoisen opettajana enemmän. Nyt sillä. Joo, vaatii sitten Googlant. Factory that grows the beings that live in the astral. The first years of their life are spent in the perimeters of the walls of the Quip are made of soft white materials, so they don't hurt themselves while they get used to their bodies. Some of these will become and some will
perform other work in the Alter City. There will also be some outsiders that never really get used to the life Alter City. These outsiders usually spend their days usually dreaming and of other realities that exist in the on the mind levels comes from these okei, eli GU-alterit, niin GU-alterit on vähän niinku poliisei, tai lainvalvojia, tai etsiviä. Ja GU-dreamerit on sit niinku enemmän niinku niinku uneksijia, ja semmosia niinku on semmosia mental explorers. Are mental explorers. That usually become outsiders because they don't really fit into the world they are living in. Through these good dreamers, they spent their days in the dream quarters. And they have even invented ways to stay asleep for weeks at a time. No niin, eli me niinku ruvetaan rakentaa tätä meidän skifimaailmaa tässä nyt näitten meidän ymmärrysten kautta. Mä en ole aikaisemmin tehnyt tätä tälleen, mutta mä nyt yritän jotain
Mä luin eilen sitä, just sitä Alastair Reynoldsin sitä kirjaa, sitä Elysionin tuli, niin siinä on vähän tommonen, siinä on semmonen city-settingi tai semmonen niinku kaupunkisettingi enemmän sitten. Ja sitten näille voisi periaatteessa kans sit, näille selityksille, niin näillä voisi tehdä kokonaisen jutun sitten. Musta tuntuu, että meidän pitää nyt keskittyä tähän nyt. The disembodied minds. Some of the. Beings. Have lived many. Have lived many lifetimes already, but their mind decides to incarnate as a body again. As a embodied being again. On the these are called being theirs. Voisi olla joku semmoisen joku 60-luvun musiikkiyhtyeen nimi, joka olisi vähän samantyylinen kuin joku tommonen. Toivois olla, en mä tiedä mikä toivois olla, mutta been theirs. These are called been theirs. And even though they physically don't differ much from its others, you can tell that they have been in the wee plant before. Mutta siis tämmöistähän tämä on, että jos te mietitte, että minkälaista kirjailijoiden elämä, niin kirjailijat miettii sanoja, sanavalintoja, niiden koko sen niiden uransa ajan. Ja suuri osa niistä varmaan kirjoittaa näppäimistöllä tai kynällä tai jollain, mutta mä nyt näiden minun vaivojeni takia niin joudun sitten kirjoittamaan tälleen, mutta kyllä mä uskon, että mä tälleenkin saatan pystyä kirjoittamaan jonkun teoksen ja mä uskon, että mä pystyn kirjoittamaan tälle ehkä jopa paremminkin kaikki se harjoitus, mitä mä oon tehnyt kirjoittamisessa kynällä ja
Mä aloitin tuon kirjoittamisjutun jo niinku siitä on viisi vuotta aikaa käytännössä varmaan. Se oli sitä aikaa, kun mä vähän rupesin siftaan pois tietotekniikasta ja yksinkertaistui mun elämää ja rupesin vegaaniksi ja vähän minimalistisemmaksi. Ja sitten mä rupesin kirjoittaa vaan kaikenlaisia ajatuksia ylös ja niistä ajatuksista loppujen lopuksi rupesi syntyä tarinoita, ideoita ja sillä, että se syntyi silleen hyvin pikkuhiljaa orgaanisesti, että et sillä. Et en mä olisi varmaan ruvennut kirjoittaa, jos mä en olisi luopunut mun niinku älypuhelimesta. Jossain vaiheessa mä luopun mun älypuhelimesta, ja se oli varmaan se first stage just siihen, että mä rupesin kirjoittaa. Et sen sijaan, että mulla oma olisi ottanut aina, että mulla olisi ollut älypuhelin mukana, niin mulla oli vaan vihko ja sitten kynä. Nykyään mä en hirveästi kanna vihkoa ja kynää mukana, kun kävelen kanssa vähemmän, että mulla on yleensä tuo ääninauhuri. Mutta mä suosittelen teille, että jos te kirjoitatte, niin hommatkaa ääninauhuria. Vaikka Zoomin valmistama tai sitten tää just tää Tula Mikko, mun mielestä tosi hyvä ääninauhuri kans. Minkä avulta voitte kehittää teidän ideot. Sitten joku taskukokoinen vihko ja joku kynä ja kaikenlaisia kirjoitustyökalut kannattaa kokeilla. Mä oon itse kirjoittanut kirjoituskoneella, tietokoneella tavallisesti, näppäimistöllä, kynällä, vihkoon. Ja sitten mä oon käyttänyt tuota ääninauhuria, mä oon tehnyt videoita. Mä oon varmaan kaikkia mahdollisia erilaisia tyylejä tätä. Niin kuin, mä oon käyttänyt pelkkää kuvittelua. Ja sitten niinku laittanut vaan ylös sen, että mitä mä näin, niinku sitten kynällä vihkoon. Tätä mä teen tälläkin hetkellä aina, mulla on semmoinen visualisaatioharjoitus, joka kestää semmoinen 35 minuuttia. Ja sitten mä oon tehnyt unen näkemistä, että mä oon keskittynyt siihen ja niitä kirjoittanut, niitä visioita, mitä mä oon mun unissa nähnyt. Et kirjoittamista, että mistä te lähdette liikkeelle, niin se voi, mutta kunhan te otatte nyt edes yhden jonkun jutun, jota te alatte kehittää ja silleen, niin kyllä se siitä sitten lähtee, mutta siinä voi mennä aika. Ja se vaatii oikeasta harjoitusta ja paneutumista. Teidän pitää lukea paljon ja harjoitella paljon ja ajatella paljon ja kaikkea muuta tämmöistä. You can tell that they have been in the Kui plant before. You can tell this because their minds are more evolved than the minds of those who have just come from the mind generator. Or whose minds have been cut out from the mind of a the mind of a dead alter city being. That had once lived in the Alter City. Noin. Siinä oli taas tunti.
Kiitos, että katselitte. Siinä oli vähän sci-fi worldbuildingia teille taas, ja mä kerroin teille vähän siitä, että miten te voitte kirjoittaa 3 osaa sen, te voitte kirjoittaa sitä first draftia, te voitte kirjoittaa vähän niin kuin tietokirjaa teidän maailmasta, ja sitten te voitte niin kuin kirjoittaa sit jotain niin kuin semmoista sitä oikeat teosta. Vähän niin kuin silleen limittää ja lomittaa. Joo, kiitos, että katselit.